Hämeen ammattikorkeakoulun osahankkeessa on mukana 3 koulutusalaa. Puutarhatalous, liiketalouden YM-tutkinto ja sähkö- ja automaatiotekniikka. Kussakin koulutuksessa on lähdetty omista tarpeista ja lähtökohdistaan toteuttamaan pilottia. HAMKin hankkeen tavoite kiteytetään 4 osa-alueeseen. Tutkimuksellisen tiedon tuottaminen käytännön toiminnan kehittämiseksi, yhteisöllisten työskentelyn mallien kehittäminen, opettajien ja työelämän valmentaminen sekä opettajien substanssiosaamisen kehittäminen alueen kilpailukyvyn vahvistamiseksi. Puutarhatalouden koulutuksessa luotiin osaamiskuvaukset opiskelijoiden itse arvioitavaksi. Arvioinnissa käytettiin välineenä Webpropol-kyselyä, jossa opiskelijat arvioivat opintojen osaamisen tavoitteita suhteessa omaan osaamiseensa. Tästä saatiin osaamisprofiili, jota sitten opettajan kanssa yhdessä tarkasteltiin ja jonka pohjalta sitten luotiin näitä opintojen jatkosuunnitelmia. Liiketalouden ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon työelämälähtöisyyttä tutkittiin yliopettaja Helena Turusen johtaman opiskelijatiimin kanssa. Tutkimuskysymykset kohdistettiin työelämälähtöisyyden merkitykseen opiskelijan, opettajan ja työelämän näkökulmista. Tutkimustuloksissa todettiin, että opintojen kiinteämpi sitominen työelämän tarpeisiin olisi toivottavaa. Sähkö- ja automaatiotekniikan koulutuksessa on pyritty lisäämään yritysten määrää, jotta saadaan lisää opiskelijoille työelämäprojekteja. Toteutus ja pilotti käynnistettiin niin, että analysoitiin yritysten määrää ja laatua ja mietittiin, minkä tyyppisiä yrityksiä tarvitaan lisää. Samalla kun tätä työtä tehtiin, huomattiin, että alumnitoiminnan kehittäminen kiinteämmäksi osaksi opintoja turvaisi tulevaisuudessakin jäntevämpää yritysyhteistyötä. Alumnitoiminnasta ja yritysten yhteistyöstä ja sen lisäämisestä on tulossa artikkeli Totemin julkaisuun syksyllä 2019. Koulutuspilottien työskentely jatkuu vielä kevään ajan ja lopulliset tulokset ovat käytössä ensi syksynä.